Matt, tervetuloa vähän rennompaa haastattelua. Kiitos. Sanooko sua muuten kukaan Artuks vai mennäänkö Mätöllä aina? Kyllä Mätöllä mennään. Ei edes äiti? No äiti varmaan sanoo. Täällä mennään aina Mätöllä. Kuinka muuten usein vedät kauheat mätöt? No, en mä kauhean usein. Aina välillä viikonloppusi voi olla. Siellä kysyttiin myös sellaista, että mikä on se sun oikea kasvattajaseura? Ikaalisten urheilijat. Mikäs se historia siinä tarkemmin on sitten TPV:hän sen jälkeen? 14-vuotiaana siirryttiin TPV:hän. Ei siinä mitään kummempaa. Joo, täällä myös kysytään, että mitä mieltä sä oot Ikun kakkosjoukkueesta? No on kyllä todella hyvä joukkue, että siellä on paljon hyviä pelaajia ja hyviä jätkiä. Se on kova joukkue kyllä. Keke kysyy sitten, että kai Mättö nousee ensi kaudella boksiin asti? kyllä varmaan boksiin asti mennään. Käymään ainakin. Mikä on arvio, että kuinka monta kertaa kaudella siellä käydään ihan pelitilanteessa, ettei erikoistilanteessa? Varmaan semmonen 3-4 kertaa. Se on jo monta. Onko muistoja, että millainen on sun uran kaunein kaukoveto? Jaaha, ei ole ihan hirveästi noita kauneita kaukovetoja kyllä näkynyt, mutta varmaan pitää mennä tuonne ANSM-karsintoihin asti, että siellä Hakaa vastaan kihautti 1-0 voittomaali. Silloin varmaan viimeksi kaukovedolla maali. Vastaatko muuten Tomi Ylinen, jos kysytään kuka on paras pelaaja, jonka kanssa olet pelannut? En. Täällä kysytään vähän muistakin sarjoista ja jopa muista lajeista, niin otetaan listemieliksi myös futsaalista. Ketkä siellä menee nousukarsintaan ja kuka voittaa ottelupari? En mä osaa noihin futsaalikysymyksiä oikein sanoa. Entäs tuossa ykköskapissa, niin mitä joukkuetta seuraat siellä eniten? Jaa. Sanotaan Salpa. Entäs viekö Arsenaalin ylivoiman mielenkiinnon eurooppalaisesta jalkapallosta? Jaahas, ei varmaan vie ihan mielenkiintoa, mutta hyvältähän näyttää Arsenaalilla. Niin mikä se sun suosikkijoukkue tuolla Euroopan kentillä on? Barcelona. Mikäs joukkue voittaa tuolla kiekkopuolella liigan tällä kaudella? Sanotaan Lukko. Ja sitten on vielä laatulajista kysymys. Kuka voittaa Pirkanmaan Darts Openin? Aika paha. En oikein nyt tiedä, että ketkä siellä vois olla vahvoilla, mutta sanotaan nyt sitten, että mä voit. Kuinka kauan paljon lämmitys kestää keskimäärin joulun aikaa? Varmaan semmonen 3 tuntia. Entäs mikä on paras lattianpesuaine? En osaa sanoa. Ei tuu mieleen. Liittyyköhän näihin kysymyksiin jotain historiaa, joka nämä yhdistää, vai onko tämä ihan niinku randomia? Ihan randomia varmaan. Millä menopelillä ajoit Mursiassa? Mönkijällä ajoin tuolla Ikaalisissa. Oli kyllä erittäin hyvä veijä. Ja sitten loppuun vielä. Mikä on sun paras muisto jalkapallosta? Varmaan Tamun kanssa nousu kakkoseen ja Regios Cupin voitto ja myöskin toi Turkin reissu oli hieno. Kiitos Arttu Mättä. Kiitos.